Joo, tässä taas. Rauhannobelistia estetään puhumasta, tai sen tapahtuma kielletään. Mitähän tässä on mahtanut tapahtua? Tässä on tämä rauhannobelisti Nadia Murad. Niin kuin, hän oli Irakin kurdi, joka kuului tähän jesidien vähemmistöön. Ja kun ISIS tuli valtaan 2014, se siepatti ja joutui aika karmeeseen tilanteeseen. Hän pakotettiin seksiorjaksi näille monille ihmisille. Sinänsä onnistui onneksi pakenemaan ja sitten rupesi puhumaan tästä vastaan, tästä asiasta. Sai sitten aikamoisesti sitä huomiota ja palkintojakin annettiin sinänsä. Tässä merkittävimpinä oli sitten 2018 taisi saada tuon Nobelin palkinnon tässä vaiheessa. Eli tämä oli aika merkittävä tunnustus. Mainittakoon, että on muitakin palkintoja, mutta hän on myös tavannut presidentti Trumpin. Hän kutsui kai tätä paikalle. Suomen Wikipediassa tästä ei mainittu. Mutta se, mikä nyt herätti huomiota, Toronton koulu niin kuin alun perin oli kutsunut sen, mutta peru hänen aikataulutetun visiittinsä niin kuin oppilaiden kanssa. Hänen pelättiin, että hän loukkaisi muslimeita ja olisi niin kuin islamofobiaa levittää sinänsä. Mielenkiintoista. Nainen, joka on joutunut ihan hirvittävään tilanteeseen, sen kansaa vainottiin, naiset otettiin kiinni ja pakotettiin palvelemaan näitä uusia vallanpitäjiä, kaikki sen miehet yleensä surmattiin. Joo. Ja sitten kun tämä nainen on puhunut sitä vastaan, saanut johtajien tunnustusta, Nobelin palkinnon, ja hänet päätetään vaientaa, koska hän saattaisi loukata joidenkin toisten ihmisryhmien tunteita. Ja islamhan on uskonto, ei mikään ihmisryhmä. Joo. Eli tämähän on aika mielenkiintoista. Eli tämä on, missä sananvapaus on nyt. Eli ei haluta, että kenenkään tunteita luovutta. Tämä nainen, joka joutui 14-vuotiaana islamistien käsiin, selvisi siitä, ihan karmea trauma sinänsä. Kansaa jahdattiin ja hän rupesi puhumaan tätä vastaan. Eikö tätä ihmistä kannattaisi kuunnella, mitä hän ehkä sanoo? Mutta koulu, niin kuin täällä Kanadassa päätti, että ei, tämä on kai liian vaarallista, koska niin, hänen puheensa saattaisi loukata joitain ihmisiä ja lisäisi niin kuin islam vastaisuutta. Minkähän vuoksi ehkä lisäisi islamin vastaisuutta? Ehkä jonkun vastaväittelijä voisi mennä sinne sinänsä tai kysymään tätä asiaa tai muita vastaavaa. Mutta on paljon parempi vaieta asioista kuin ruveta puhumaan niistä. Koska voisi tulla vähän vaikeita asioita esille kaisessa tapauksessa. Joo, sananvapaus todellakin. Tässä kaikki. Jatkoja.